Mä painoin kerran ja jos punainen valo syttyy, eli nyt tää nauhoittaa. Jyrki katsoi, että kulma olisi nyt 20 sekuntia ja lähtö. Kymmenen sekuntia ja valmiina 2, 1 ja 27. Siitä lähtee. Tarkkaan ja pitenee, pitenee, pitenee. Joko on vielä vähän. Siinä pidetään. 2, 1 ja tarkka tahti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Ja edelleen haetaan siitä helposta paikasta. Heilu, heilu. Rauha, rauha. Tarkennetaan. 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Jokainen katsoo sen oman soutunsa. Ei huojuta, ei heiluta. Mitä syvempää me haetaan, sen enempi venekeikko. Pidetään se soutuasento. Kiinniotto näyttää hyvältä. Pienet huviveneen aallot keulassa nyt. Ja ohi. Ja sitten vastatuuleen. Ja tarkka tahti. Kaikki tarkentaa. Kuuluu vaan yksi ääni, kun airo nousee ylös. Ja huviveneen aaltoja keulassa nyt. Ja heti pari terävää. Joka aallon jälkeen aina kun tulee niitä huviveneen aaltoja, niin täytyy olla se muutama terävä siellä. Tahti ei saa nousta, mutta potkua, jerkkua pistetään siihen.
Vauhti hidastuu muuten liikaa, joudutaan uudestaan hakea se. Ilman eri komentoa, pikkasen lisää jerkkua. Ja nyt on nätti pinta. Kaunista soutua. Vajaa kilometri. Oikein hieno pinta. Pienoinen vastatuuli, mutta sileä pinta. Hyvät palautukset. Ja tarkkaan kiinni. Mä istun tän vastatuulen. Ja tarkennetaan. 2, 1 ja 10 hyvää. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja siinä. Ja huviveneen aaltoja keulalla vasemmalla nyt. Ja jatkuu sileen. Ja rentous soutuun. Avataan taas niitä käsiä, tuuletetaan vähän sitä kortsua. Rennot jalat. Tiukka potku. Ja tarkentuu. 2, 1 ja siitä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vähän kääntää, ettei tyttö jää alle. Hyvältä näyttää. Kolmetoista 4, 13.8, että maksimin ja minimin ero on aika pieni. Kunnes se taas kasvaa, ei pidä kehua. Ja tarkennetaan. 2, 1 ja men. Sivuvastainen. Vasemmalta tulee lyhyttä aallokkoa, matalaa aallokkoa. Käännetään sivutuuleen. Nyt. Ja tarkkaa kaikki. Sitten mennään sivutuulta. Vasemmalta tulee aallot, oikeapuolisaallot tyvessä. Ei juurikaan keiku, aika hyvältä näyttää. Sata metriä ja sit päästään myötäseen. Ja sitten tarkennetaan. 2, 1 ja siitä.